joko sinä otistelis morsiota kotiin? Kyllä sinäkin oot se ikäinen, että pitää sitä ruveta kahtelua. Siinä pitää pian niin, että kun mukava tyttö löytyy, niin sehän muuttaa kaupunkiin heti. Ei ne täällä viihy. Niitä kas pitää ne naamistia ja tehdä lapsia, niin ne jääpi tienne. Vähän tii kun piästä kaattamasta sitä, niin eikö muuta kaupunkiin kaikki. Mitähän ne sinnekin muuttaa kaupungin? Sielläkö sitä sitten enemmän kuin täällä? Kuvia mieleen, että en pysty kyllä käydä. Täällä. Olpa muuta. Ja siinä on sulle vähän rahaa. Ota, kun sinä kuitenkin sitä tarvit. Jumalauta! Mitä? Ja tarvitsi sä pakkua vai me lainaa vai? Ota tästä. Sä voisit toi palauttaa ne sitten tänne pihalle. Jumalauta! Satana perkele! Poltto!
Miksi sä olit mennyt tankkaamaan? Tajuks, saatana, millaiset verot siitä tulee? Mä jäin kiikkumaan, joi helvetillistä ylinopeutta tutkaa. Korttia siin lähti heti. Saatana. Tee sä mitä haluun. Mä rupen ryyppäämään. Tai olen jo tässä jonkin aikaa ottanut. Mutta asia on sillä, että mun piti niin myydä toi paska-auto niiden mätkyjen takia, satana. Eipähän tarvi sitäkään hommaa enää kenenkään tehdä. Taitaa olla tässä edes semmonen